Lauantai-aamu ja tilanne päällä. Nyt on semmoinen juttu, että se vaihtaa Märsuun kesärenkaat. Minä lähden käymään ensi viikolla keskiviikko tai torstaipäivä, niin näillä näkymin, niin lähden viemään tuon Rekonin Markaaveen suunnille. Ja sieltä tulee R1 traktorikäyttö, niin vaihtokone. Niin semmonenpa, jos jotakin kiinnostaa, niin voisiko ruveta kauppaan 2016 vuoden malli, hyvää kuntoinen. Elikkä se pieni Rekonin kone, pienin ja edullisinkin. Tai R3 vaihdetaan sitten. Sitten eilen möin R2 ja sieltä tulee Japa 700 2019. Aika uusi vekoti sitten, vajaa 2 vuotta vanhaa kesäkuussa 2019 valmistettu. Semmonen tulee sitten Joensuun suunnilta. Se menee kylläkin kesäkuun sitten. Kesäkuuhun hyvästikin. Mutta se voi olla, että minä kyllä otan sitä omaa käyttöistä, kun on metriset halot nimittäin, niin halot, niin taivaan salot. Olisi hyvä nämä hyvin kuivua. Varmasti on kohta kuivua. Tamaritsia, niin ne olisi semmoilla sirkkelikunneilla parempi. Ja Mikke on kovasti koittanut Scaniaa laittaa. Mutta kun huonoja säitä ollut täällä, niin huonot kelit, niin se viivästyi tuo homma sitten kertakaikkisesti, mutta ei ole vielä kerennyt näitä nosturihommia hitsata. Se roikkuu tuon puolen jalka alempana, kun on nuo isot väljykset tuolla. Niin otetaan nämä irti ja tänne on hitsattu sitten tämmönen luotiska, että saa nämä rauat ja siihen tulee semmonen ketju sitten. Mutta pohoja on kanssa päässyt pähään kuntoon, pitää näitä vaihella ja levyjä. Tämä se on Mikkerällä köynyt ja maalannut. Pyytämättä ja yllättäen. Toisaalta siinä on mennyt aikaa turhaa sitten, jos tietenkin muutakin. Mutta on paha siistin näköinen, se haittaa. Minä rupean vaihtamaan tätä renkkaata, niin renkkaanvaihdot ei kiinnosta teitä. Minkä näköistä on, mikä kiinnostaa kuin mikään muukkaan kohta enää, mutta jotakin yritän näytellä täältä. No sen verran kuitenkin niin sanoo, että niin vaihdan tähän pojan auto Skodaan kesärenkaat, poika vaihtoi syksyllä talvirenkaat, enkä ajanut oikeastaan metriäkään ja lähti rauhanturvaajaksi. Ajattelin, että pääsee lomille sieltä, vaan eihän sitä ole mihinkään päässyt. Ja nyt varmaan sitten ensi viikolla ehkä ja tällä tievolla niin pääsisi sitten pari viikon lomalle, mutta siitähän menee karanteenissa jonkun aikaa ja testeissä ja muissa. Muutama päivä, pitää olla 3 päivää Suomessa ennen kuin voidaan edes oikeastaan nähdä kunnolla, kun yöllä tulee. Niin semmonen kuvio sinne. Vaihan tähän nyt sitten. Taisikö tämä pestäkin sitten sillä uudella proteiinisampolla. No niin, nyt tapahtuu seuraavaa. Rupesi sattaa ränttää vettä lunta. Mulla on kesärenkkaat. Ei sillä ole mitään merkitystä. Ei tuosta miksikään muutu. Niin piti ruveta tähän on se kyllä reteen näköinen, kun painaisi puutukkuri lokot päällä muuten tuonne varkkautta kohti. Saisinkohan minä tuon kyyttiin sillä lailla, että laittaisin kuorma lavalle sen ja joo. Niin ei tarvitsisi laitoja ottaa tuosta pois. Niin on. Näin me tehdään muuten porukalla tämä homma. Sieltä perästä kyyttiin se ja perästä kuuluu. Mennään joku keli vai? Seuraavana vettä, mutta nyt pitäis nostaa tuo tuohon lavalle ja sitten lähtee pohjoistumaan.
mikään iso homma, mutta se on varmasti turvallisin. Saanko mä vain yksin noita laitoja? Kyllähän minä alas saan noilla sivulla ja yksin, vai saanko takaisin? Takaisin. Kohtapa sen näet. Minä tajan tuosta sivusta sen laitetaan. Siirrän kärryautoa siirrän tuonne keskemmälle pihaan ja nappaan takaisin tuon piikkeihin tuosta ja noin. Mitä luuletta, niin eiköhän me tuonne taas. Jos mä tarvitsen apua, niin sitten tuutaan. Paikka katsoi silmät itään. Kiinni se! Kuinka se oli käytetty?
Tuolla. Koukku. Koukkumäe. Sielläkin on koukkumäe. Sielläkin on koukkumäe. Liinatätiin tuolla. Voi että kun tulee vettä, että pitää tästä välissä näin tulla. No niin, eikö se ole siinä? Siinä kiinni kun se... Oho. Laittaa. Mennään tuolta... No, pitää se kiristää, pikkusen on löysää tuossa. Vähän matkaa kun ajaa, niin kirjaa. Joo, niin. Pulaasee tuohon vähän se. Kyllä se sieltä lähtee sille jos... Liikkeelle. Liikkeelle se menee tuolta Antwerpenin kautta menee. Tuolta ja sitten Helsinkiin. Ja... Tää kählonpolo, se käy mutkan täällä ja... Muun ja... Nyt on riittisen paikat. Joo, tätä voi vielä vähän kiristää. Tätä voi kiristää. Kählonpolon kautta menee tästä näin. Tuosta lähtee sitten uudelle kierrokselle. Mieltä tulee. Mieltä tulee löysä. Noin ne tulee. Siinä se on. No aina se parempi verkkojen sisällä kuin... Verkkojen ulkona aijassa. Ai miten se meni. Justiin nappa se sinne mennä. Mahtuukohan syltojen alta? Mahtuus. Mitä syt sanotta tuota, jos en saakkaan punnat tuota laittaa siihen naurata. Päntiin on näkyy. Niin. Mepa. Vai jos saa ruveta lervattamaan nämä lervatti, kyllä. Tuosta kun mä junttasen, niin saa auki sitä sen enemmän. Miten käy, niin miten käy. Nouseeko? Että tarvii tuota alaa laittaa sen apuna. Nää nuo kiinni. Se pysyy siellä ihan koko. Miten sattui tuohon nuin? Muuten olisi ollut helppoa, mutta joku pihisi tuohon käsin. Ei se niin painavaa ollut, mitä se näytti. Ei sen puolella. Kohti varakautta ja sieltä Recon R1 kyytiin 2016 vuosimalli. Tiedokseni vain, että rauhan hinta on nyt 30% noussut. 10-30% riippuu kenestä kysyttä. Näin koneen hinnat ei ole vielä noussut, että tulee näkymään rajusti kaikessa. Kaikessa tulee näkymään se rauhan hinnan nousu. Se on ihan jäätävä.
En tiedä tassaantuuko missään vaiheessa, luuliskaan tuon. Vai onko se sitten niin, että kun joku hinta saadaan nostettua piliiviin, niin sitä ei vielä puoteta. No, nää on kapinoinut koko ajan puutukkurissa sitä vastaan. Se, ainakin se mikä on pilivissä, niin se pitäisi puottaa. Jos pääkin on pilivissä, niin kyllä se putuaa. Putuaa se sieltä ennen pitkään. Siinä oli suunnitelma. Saa paljastaa. Niin, että jos nyt on keskiviikkoon mennessä jotakin isompaa, vaikka mikkihitsiä haluatta ostaa tai kompressoria tai mitä hyvänsä, niin tässä kun mä lähden tuota nuin ja tuonne käsiä ajan siitä, niin sitten on varkkaudessa. Eli miettikääpä sitä Kirkkonummen kehä kolmosen päähän ja, tai päähän ihan vaan Lahden väylälle ja Mikkelsiä kohti sieltä ja nuin. Sitten ollaan varkkaudessa yhtäkkiä. Niin siinä välillä niin saatan tipsautella vaikka huoltoasemille, niin jos hyviä kauppoja on, niin rahtivappaasti. Niin sehän eihän tässä mistään muuta ollut. Jutujuha oli se mikkihitsit tai isot työkalulaatikot, kun ne on. No mitä tähän nyt mahtuu vielä. Näitä niin vielä jotakin mahtuu tuonne ja peräkonttiin. En mahdottomasti, että pitää perua sitten, jos auto mennään täyteen tulla, niin ottaa vähän takapakkia näissä luppauksissa. Ja kyllä tuolla Mersun penkitkin saa nuri, että sinne jotain mahtuu. Niin rahti vappaasti, että siinä on 40 ja 70 sijaistat teille sitten. Mutta sitä en voi kuitenkin, siinä on semmoinen varaus, että jos tulee liikaa niitä tosiaan, ettei mahu auttoa. Ja että se minun matkanteko menee vaikeaksi, mitä se onkin aina tämä matkanteko, kovin vaikeaa ja hankalaa ja tuskallista. Niin en mä pysty sitten toimittamaan, mutta sitten minä tuun vaikka rahteessa vastaan, jos niin käy, että joutuu lähettämään. Kysykää ensin järjestys. Kysykää ensin ennen kuin otatta, että onko vappaata vielä autossa tuommoisen tuonttiin. Niin sille se voisi olla. Tämmöiset tihrusilmäni näkevätkään. Taas tulee rakeita. Ah, kuitenkin niin makeita. Mutta aika sakeita. Kyllä se niin on, että minä kun ennustin tuosta lumikasan korkkeudesta sitä tulevan kesän säätä, niin että lämmin hieno kesä tulee ja linnulle pesä. Kans niin jos se tekee sen pesän tieten, niin tietenkin jos on pölkkypää eikä tee, niin taivasallahan sitä sitten ollaan. Ja mitä se sitten se Elviirakin sanoo siitä, jos ei ole niin kuin pesää rakennettu. Ja kyllähän se on isänä melkein sitten tehtävässä siinä tapauksessa, vaikka kyllähän se vähän niin kuin naisten hommia on, mutta kumminkin niin tulee tosi hieno kesä. Minä olen niin sitä mieltä. Ei sitä voi ennustukseksi sanoa, minä olen sitä mieltä, että se tulee kyllä sieltä. Ja ennen pitkään ja hyvin käy. Otin näkyykö niin liinat pois nyt Tuo on varmasti niin Suomen pisimpään kuormautun kyytissä ollut kuorma. Tai se kuormautun kyvissä tietenkään ole, kun tuon perävaunun kyvissä. Niin pikkuhiljaa nämä asiat etenee tipun askel sonein. Mutta kun se, että tämä kausi menee nyt varmastikin sillä jälleen, että nämä joku noita alihankkia urakoitsijoilta sitä kuivaa koivua nyt ostaa ja valmista klapua. Ja sitten vasta ensi vuodelle sitten enemmänkin sitä omaa kuivaa ruvetaan tuossa keväällä pitkään. Antaa mennä sillä lailla, niin suunnitelma oli kyllä kova, että olisin kerennyt tässä kevään mittaan tehdä, mutta eihän se kun on yksin joutunut tekemään, niin ei sitä koivupuuta ole tähän saanut hankittua, mutta se on. Tämmöistä tämä kulkaa on tuskallista tämä tekeminen, niin kuin minä olen sanonut, että se on vain yhtä tuskaa. Minä kokeilen, jos tässä jotakin vielä voi kello yksi päivällä, niin jos vielä jotakin voisi tuskania hyväksi tehdä, niin silloin vähän se sähköhommia tuolla auton sisällä, niin niitä alustavasti katsella. Katsokaatte nyt tätä Murjaanin kuningasta, kuinka sen pitää rukoilemaan Herodesta. Että miten nopea vaihtuu tämä säälämpötila. Jäätävästä kylmyydestä komia auringonpaisteessa. Mutta tämä kaikkihan meillä oli tiedossa, että näin tulee käymään. Kello on 2 lauantaina, minä lähden livettiin. Ja vaikka menisin pipettiin, jos mahtuisi.